Ennakossa tällä kertaa Aaro Salonen. Sä et ollut itse mukaan tuossa viimeisessä Tampereen pelissä, mutta millaisia ajatuksia sulla jäi siitä, kun katsoit kotikatsomusta? No sen verran, mitä mä katsoin, niin ei ihan hirveän hyvä peli meiltä ollut pallollisesti. Siinä on kyllä skarbattavaa meillä tosi paljon tähän PIS-peliin. Sä sait siinä jonkunmoisen tärskyn tuossa Kissat-pelin lopussa, niin oliko sillä vaikutus tähän, että et ollut mukaan Tampereella? Joo, tuli pieni aivotärähdys, niin sitten otettiin varotoimenpiteet, ei mukana. No nyt seuraavaksi palataan taas kotikentällä ja VJS on tulos vastaan. Millaisia ajatuksia sulla on äkkiseltä vastustajasta? No, Vantaalla ne oli tosi kurjalaisia mun mielestä. Kyllä mä näen, että me voidaan ne voittaa, kunhan vaan ollaan kärsivällisiä sen kanssa, että luotetaan siihen, että omalla pelillä niin pystytään murtamaan niitä se väliin. Me ollaan nyt kaksi kertaa VJS vastaan pelattu ja molemmat on ollut tuolla Vantaalla. Viime vuonna oli se ensimmäinen peli. Hyvin samantyylinen pelin kuva oli näissä molemmissa peleissä. Niin mikä siellä on se, että mitä meidän täytyy tehdä paremmin, että me pystytään heitä haastamaan? Varmaan just se kärsivällisyys, että ei tehdä hätiköityä ratkaisuja. Ja sitten varmaan pikat ratkaisut, niin pitää olla tosi huolellisia. Tuossa äsken vähän puhuttiin, että jos kysytään, että miten peli voitetaan, niin ei tarvitse vastata mitään muuta kuin tekee pari maaliin. Niin onko se sun taktiikkaa tähän peliin? No katsotaan. Niitä ei ole nyt tällä kaudella vielä paljon tullut, mutta toivottavasti niin jossain kohtaa nekin tulisi. Jos tämä olisi sitten se ensimmäinen peli. Niin, toivotaan. Kiitos. Kiitos.